näyttää, että pohjamonneille voi ottaa kurkkua. Haluan testaa, mitä tapahtuu. Kurkku kelluu. Tää ei nyt toiminut ihan niin kuin mä ajattelin. Ei mennyt ihan niinku Strömsössä nyt tää kurkkuhomma. Tuo se lillu lehti. Ja ihmeessä. Mulla on ihan jäätävä tämmönen, en mä tiedä niinku flunssu. Siis, no jo ääntä. Eilen illalla alkoi tuntua tältä ja tänään on tämmöstä. Hyvä, että pystyy soittaa töihin, että en tuu. Sen verran kähisi 6 jälkeen aamulla, että en tuu töihin. Mitä jos mulla olisi tullut ääntä ollenkaan? Mitä nyt soittaa sitä videopuhelu? Ei tule ääntä. En tiedä, mutta siis siellä se nyt on tuo kurkku. Monnit katsoo, että pitääkö sinun antaa mulle meille jotain. Oi ei. Tiistai huomenta. Tänään tulee vähän enempi ääntä kuin eilen, mutta mistä sinä tuut, talli? Lähtee tänne ulos katsoa, kun mä kävin kaneille ja antaa vähän evästä. Koirat jää tähän. Missä ne on, kun ne suostuu tulla sisään? Täällähän ne on kanipassissa. Ei tiedä, vaikka ne karkaas tuolta tallista. Höntit. Voidaan käydä vähän katsomassa, että mitä puhuu sinne kuuluu. Vähän järeä lukko kahdelle kanille, mutta on tosiaan hevospilttu. Viu! Kuka sinne viipotti mennä? Penni on hiljaa. Penni kiljuu tuolla oven takana. Moi! Helmi. Helmi on vähän rohkea, pystyy aina kattele. Ilma on tuolla. Se on musta möykky tuolla takana, se on piilossa. Mun ehdottomasti suosikki tämmönen flunssajuoma. Kahvi. Mä oon ollut siis tämän viikon tässä talvissa. Tuossa oli muutama klippi sieltä alkuviikolta ja sit mä en jaksanut kuvata mitään. Ja nyt on perjantai ja yskä, kurkkua tutittaa, nenä vuotaa, vaihtelevissa määrin pääsärky. Ja koronatestissä kävin ja se oli negatiivinen. Ja perussyys flunssaa nyt sitten. Mä päivelen täällä. Pahvilaatit. Meillä on tämmönen kassi, millä viedään pahveja. Mulla munakenno oli lähdössä tuonne kierrätykseen, kartonkikeräykseen, mutta enpäs viekään. Mä tein näistä sytykkeitä. Noi, nyt mä oon rullailu niitä sytykeruusuja ja eihän se tulipesä niin tiedä, että minkälaisella sytykkeellä sitä sytyttää sitä tulta, niin ei niin tarvi niin olla loppujen lopuksi mitään kauniita ruusukkeita. Voi olla ihan mitä vaan tuollaista. Tuo munakennon materiaali on niin hyvää palaamaa versus kun mikä tavallinen maitopurkki ei palaa nykyään. Mulla on steariinia täällä. Syön tässä välipalaa samalla. Stearinia täällä mä oon ite ton tehnyt, niin mä tein tuolla edellisessä asuinpaikassa jo näitä syttyjä, niin mä ihan ostan kynttilöitä ja säästän niitä tuikkuja, jämiä ja muita ja sulataan se stearinia. Sitten siellä on värinappeja, mä oon joskus ostanut jostain askarteluliikkeestä värinappia, että tää on tämmönen vähän lila tää väri, mutta ei silläkään ole niinku oikeasti väliä, kun mä mikään myyntiin näitä teen vaan omaan käyttöön. Niin. Mutta sitten mä sulatan toi ja sitten mä dippaan nuo ruusukkeet sinne steariiniin ja mulla on apuvälineenä tämmöiset pihdit. Niin kuin näin. Tää on tuohon pihkeihin tuon ruusukkeen ja tää sulaa steariini täällä kattilassa täällä lavuaarissa. Ja sitten mä dippaan sen tuon. Tässä pitää siis olla silleen varovainen, että tää on ihan kiehuvan kuumaa tää. Tää steariini itsessään ei saisi kiehua, että se niinku sulatetaan, mutta sitä ei saa keittää. Mä laitan nää leivin paperin päälle. Ne ei tartu tuohon paperiin ja ei paikat sutkenu.
Ja näin mulla on täällä nyt valmiina näitä sytykeruusuja. Nää ei nyt kovin pitkällä riitä, mutta on nyt vähän tehty. Ainakin ulkosaunalle mä voisin viedä näitä. Ulkosaunaa kun lämmittää, niin tuollaisella sytyllä sytyttää. Että siellä ne vois riittää, että ei ihan joka päivä lämmitetä sitä. Niin. Laitan ne tänne. Tää on ollut semmonen mun tässä käytössäni. Ruusuke. Syttyruusumalja. Lopusille. Morjes. Toin teille vähän tuoretta. Maistuisiko voikukka? Tuosta noin. Siinä on me voikukkaa. Kyllä heti tuli pupu syömään. Helmi, tuu sinäkin. Ja kyllä ensin minut tervehtiä. Mennään syömään nyt sinne. Mulla on uusi auto. Tää on pieni kuin pilleri ja valkoinen. Vaihoin ison dieselin pois. Siis mulla oli siinä isossa dieselissä, niin dieselvero oli vuodessa niin kuin melkein 900. Ja sitten mulla oli niin kuin velkaa sitä määrää X. Ja nyt mä vaihoin tämmöseen pikku Fordiin, tää on Fiesta. Ja bensa koneella. Ja mulla on nyt 2,5 tonnia vähempi velkaa. Sitten mulla on 4 vuotta uudempi tää auto. Täällä on ajettu alle 100 tonnia. Ja tän auton verot vuodessa on niinku noin 160 euroa. Mä säästin ihan sikana. Siis nyt kun mulla ei ole työmatkaa niin hirveästi kuin aikaisemmin, niin mä voin ihan hyvin bensalla ajella. Tää oli hyvä vaihto. Mä tykkään. Täällä on USB-portteja. Tyyli joka paikassa. Mullakin on keskikonsolissa. 1, 2, 3 USB-tä plus sit tää. Mä en tiedä, onko näitä vielä jossain piilossa. Kyllä tykkään. Minun sporttinen pikku Fiesta. 1,1 litranen bensa. Tässä on keskikulutus maantieajossa alle 4 litraa.